jätty onnekkaasti Peltosille, nyt Kousalta hyvä levitys. Siitä ampuu Petteri Virtanen. Nyt vetää Väänänen Peltosen kumoa, mutta Peltonen ei tästä välitä, vaan jatkaa pelaamistaan. Peltosen syöttö. Tomin kääntö reunuksen kautta eteenpäin. Nyt lähtee hyvällä vauhdilla Liivik. Pöysti tulee mukaan tilanteeseen. Pöystillä maalintekopaikka, mutta Lasat torjuu. Siinä kaksikko Liivik. Pöysti toimi erinomaisesti. Ja Pöysti maan. Niemi ja Liivik ovat vastakkain. Lopulta Nyholm nappaa kiekon ja on päästä tuikkaamaan tämän ottelun avausmaalin. Lasa kadotti hetkellisesti kiekon ja nyt on kadottanut. Uhkarohkea purku, se kuitenkin onnistuu. Kivistö eteenpäin. Nyt tulee IFK:lle hyvä paikka. Granlund! 1-0 IFK:lle. Maalintekijä, nuori Nero Mikael Granlund. Aivan huikea suoritus. Se on jokaisella pelaajalla valtava. Kyllä, ja hatunnosta arvoinen asiakin nuoret pelaajat pystyy pelaamaan. Nyt tuli kyllä päähän kohdistuneesta taklauksesta. Haatajalle tulee jää. Pitää rohkeasti kiekon Pulkkinen. Pulkkisen syöttö keskelle loistavaan paikkaan Dennerille, joka pyöräyttää kiekon suoraan maalivahti Ritsmanin rinnuksi. Kiekko taisi pyöriä sen verran, että Dennerin vero. Teemu Erosen vuoro kuskata kiekko. Loistava syöttö Hentuselle, yleisö nousee seisaalle ja tästä tulee jäähy. Kiekko on pelattavissa edelleen, Väänänen ja siitä lähtee Hentusen laukaus. Ja kiekko lopulta maaliin, Ben If pistää kiekon pesään, kun 44 sekuntia on jäljellä. Erittäin loistava avaus. Avaus Hentuselta, Hentunen kovalla luistelulla voittaa alueet, tekee itsesi vaaralliseksi. Pikkuinen säpinä pitkästä aikaa Riksmanin maali eteen ja loppujen lopuksi Ben Ives kuittaa maalin kulmalta rebaudista. Kiekon verkkoon ja on itsellään uusia miehiäkin, joukkue pääsee vaihtamaan, mutta nyt on Hentunen keskellä irti. Hentunen vastaa Riksmania ja Riksman aivan viileästi selvittää tämän tilanteen. Riksman ei oikeastaan tee elettäkään ja saman tien toisessa päässä on jo tapahtunut Robert Nyholmon menossa. Tässä tulee Janne Lahti yhtäkkiä, välimatkat ovat aivan järkyttävän pitkiä jäällä. Lahti jättää, Pulkkinen vetää kuljetus. Hän pystyy onnekkaastikin pitämään kiekon, Pelkonen omalla maalillaan. Lähtö eteenpäin, nyt tulee IFK 4-3 vastaan, kiekko on Granlundilla. Ja Granlund ampuu, saa uuden mahdollisuuden, laukaisu lähtee. Lasak putoaa polvilleen ja paikalla on Juha-Pekka Haataja, joka lakaisee kiekon reppuun.